Eli pieni kertaus lähiesihenkilönä toimiminen näytöistä ja näyttöprosessista. Ja tärkein asia muistaa on se, että ensin suunnitellaan, sitten tehdään. Ensin opitaan ja opiskellaan, sitten näytetään. Ja meillä on näyttöprosessina sellainen, että ensin on tehty teidän kanssa esihoks ja kerrottu teille tutkinnosta. Tämä on siis jo tehty. Sen jälkeen me tehtiin hoksit ja oppisopimukset. Ja siinä samassa kartoitettiin, että osaatteko te jotakin juttuja jo vai tarviiko niistä tulla työssä oppimista. Työssäoppimissuunnitelmat on osalla tehty, osalla tekemättä. Jos ne on teillä tekemättä teidän työpaikkaohjaajan kanssa, niin varatkaa minulta sitten aika. Arvioijat on perehdytetty, siitä on tehty myös tallenteet. Tarkistakaa vielä, että teidän työpaikkaohjaaja kävi joko koulutuksessa tai katsoi sitten sen jaetun tallenteen. Ja sitten te olette 18.9. tehneet näytön työsuunnitelman ja sen jälkeen, kun se on käyty sitten työpaikkaohjaaja ja minun kanssa läpi siinä työssäoppimissuunnitelman teon yhteydessä, olette saaneet sitten luvan aloittaa näytöt. Sitten te teette näyttöjä pitkin matkaa tästä aina syys-loka-marras joulukuusta 2024, niin noin tuonne toukokuun loppuun, ja silloin niiden pitäisi sitten kaikilla olla valmiit, eli pidetään arviointikokoukset toukokuussa, joihin osallistuu työelämäarvioija, opettaja ja opiskelija. Työelämäarvioija on siis se teidän työpaikkaohjaaja. Ja sen arviointitilaisuuden päätteeksi pidetään arviointikokous, jossa sitten annetaan teille arvosanaksi tutkinnon osittain hyväksytty tai hylätty. Hylätty se on, jos jokin ammattitaitovaatimus on selkeästi jäänyt näyttämättä. Se voi olla suoritus kesken ja pyydetään sitten täydentämään, jos on jotakin pientä puutetta. Ja te saatte välittömästi tiedon tutkinnon osan hyväksymisestä tämän päätöksen jälkeen ja sitten tieto siirtyy Koski-järjestelmään, josta pystytte sen sitten jakamaan halutessanne. Ja tutkinnon osien näytöt voi sanoa, että ne on samat kuin siellä ammattitaitovaatimusten alla olevat arvioinnin kohteet, eli 7 näyttöä käytännössä tuossa lähiesihenkilönä toimimisessa, ja sitten muissa on 3 tai 4 näyttöä valinnaisissa tutkinnon osissa. Tutkinnon osat voi suorittaa peräkkäin tai yhtä aikaa. Jokainen tutkinnon osa arvioidaan erikseen, ja arviointikokous voi olla siten, että vaikka kaikki tutkinnon osat samassa päivässä samaan aikaan, tai sitten jokainen erikseen. Arviointi pitäisi tehdä 2 viikon sisällä siitä, kun se tutkinnon osa valmistuu, eli semmoinen on yleissääntö. Tutkinnon pakollisessa osassa näytetään 3 ammattitaitovaatimusta. Se, että osaatte johtaa työryhmää ja sen työskentelyä, ohjata ja perehdyttää työtehtäviin, arvioida omaa ja työryhmän toimintaa. Kaikki tutkinnon perusteissa olevat kriteerit näytetään. Ja käytännössä työryhmän ohjaaminen on ihan sitä, että te suunnittelette, toteutatte, organisoitte ja johdatte sitä työtä käytännössä. Te pidätte palavereita, te johdatte päivittäisiä tilanteita, ratkotte ongelmia, jaatte töitä, seuraatte, miten työt tulee tehtyä ja seuraatte työaikoja. Annatte palautetta, johdatte palaverin, ratkaisette käytännön ongelmia siinä työssä. Seuraatte työn tuloksellisuutta ja tunnuslukuja ja tallennatte tietoja työryhmän toiminnasta ja raportoitte tuloksista. Tässä oli ensimmäiset 3 näyttöä, eli ensimmäinen ammattitaitovaatimus. Toiset 3 näyttöä ovat tässä. Ohjaatte ja perehdytätte työtehtäviin, eli ensin suunnittelette sen perehdytyksen ja organisoitte sen, kuka perehdyttää mitäkin. Sitten käynnistätte sen perehdytyksen ja itse sitten siinä perehdytätte myös joitakin osia. Ja kun perehdytys on valmis, pyydätte palautetta ja arvioitte, mitä perehdytyksessä pitäisi vielä kehittää. Ja tässä pitää olla materiaalina kirjallinen perehdytyssuunnitelma ja tarvittaessa päivitätte perehdytysmateriaalit ja voitte halutessanne tehdä sinne myös näitä perehdytysvideoita. Ohjaatte ja perehdytätte ja palautteenotto voi olla suullinen tai kirjallinen. Ja viimeinen eli 7. näyttö on sitten 3. ammattitaitovaatimus, eli arvioitte omaa ja työryhmänne toimintaa.
Arvioitte työryhmän toimintaa, työn tuloksellisuutta, osaamis- ja kehittymistarpeita ja teette niistä kirjallisena kehittämisehdotukset. Sen lisäksi toinen osa tätä näyttöä on se, että te arvioitte sitä omaa osaamistanne ja ammattitaitoanne ja palautteen perusteella määritätte omat kehittymiskohteenne. Ja tämä oli johtajana toimiminen koulutuspäivän oppimistehtävä, mistä tuli sitten etätehtävänä, niin pyytää sitä palautetta. Dokumentit, mitä pitää kerätä sinne arviointiaineistoon. Te olette perustaneet OneDriveen kansion, jonka olette jakaneet sekä opettajalle että työpaikkaohjaajalle. Jos se on tekemättä, voit tehdä sen nyt. Ja sitten katsot, että siellä kansiossa on muistioita 2 kappaletta. Siellä on kaikki perehdytysmateriaalit, jotka päivititte, perehdytyslista täytettynä. Työryhmän nykyosaamisen arviointi, se ei ole pakollinen, se on suositeltava. Se voi olla vaikka pieni osaamiskartta. Kehittämisehdotukset työryhmän toiminnasta, tuloksellisuuden parantamisesta, osaamis- ja kehittämistarpeista pitää olla kirjallisena. Samoin arviointia omasta osaamisesta ja oman kehittymisen suunnitelma, joka oli se jo tehty yhden koulupäivän aihe. Sen lisäksi siellä voi olla ylimääräisiä juttuja, jotka on syntynyt työn tekemisestä. Työvuorolistoja, lähetettyjä viestejä, palaverimuistioita, raportteja ja palauteperehdytyksestä. Ja arviointikokouksessa sitten otetaan tuo näyttöjen työsuunnitelma esille ja sinne kirjataan ammattitaitovaatimuksittain, että onko osaaminen osoitettu ja erityisesti mikä siinä on mennyt hyvin. Ja kansio jaetaan hyvissä ajoin työpaikkaohjaajalle, eli arvioijalle, TE-arvioijalle ja opettaja-arvioijalle mielellään 2 viikkoa ennen sitä arviointikokousta. Itse kokous etenee siten, että katsotaan, mikä tutkinto ja tutkinnon osa on arvioinnin alla. Todetaan, että arvioija on saanut sen arviointiperehdytyksen. Jollei ole, aloitetaan sillä, että perehdytetään hänet tässä kohtaa sitten, mutta se on ikävä poikkeus, toivottavasti sellaiseen ei jouduta ryhtymään, vaan että kaikki olisi arvioinnin opastuksen saanut aiemmin. Ja sitten 1 ammattitaitovaatimus kerrallaan tehdään arviointi, kirjataan ylös arvioinnin perustelut ja kirjoitetaan arviointilausunto valmiiksi ja sitten saat myös palautetta osaamisestasi ja saat itse arvioida omaa osaamistasi ammattitaitovaatimuksittain. Ja tuolta materiaalista, joka löytyy sieltä Digikampukselta ja on käyty siellä 18.9. ohjauksessa läpi, niin siellä oli sitten näitä esimerkkejä näytöstä tuotetuista dokumenteista, erilaisia ideoita perehdytykseen, perehdytyksen kehittämiseen. Sitten sieltä löytyy myöskin palaverimuistioista mallipohjia ja tuolla viestinnän päivän alta noita löytyy sitten lisää. Ja sitten tämmöinen koontitaulukkokin siellä oli, toiminnan kehittäminen, tuloksellisuuden kehittäminen ja osaamisen kehittäminen, mitkä pitää olla ehdottomasti kirjallisena. Sen lisäksi vielä suullisesti avaat nämä siellä arviointikokouksessa ja perustelet, miksi juuri nämä ovat sinun ehdotuksesi. Perehdytyksen kehittäminen ei ole pakko olla kirjallisena ehdotukset, mutta saat halutessasi lisätä ne vaikka tähän samaan taulukkoon. Ja osaamiskartoitukset oli siis vapaaehtoisia, mutta suositeltavia, että jollain konstilla joudut kuitenkin oman yksikkösi osaamisen arvioimaan. Ja voit käyttää siinä vaikka HR-järjestelmästä tulevaa osaamistietoa. Sulla voi olla myös urapolkuehdotuksia, nämä on enemmän sinne henkilöstötyöhön, tutkinnon osaan. Ja sitten erilaiset osaamisen kehittämisehdotukset, ei välttämättä siis koulutusehdotukset, vaan voit ehdottaa myöskin joitakin tällaisia asioita, vaikkapa ristiin tekemistä, moniosaamisen kehittämistä, vastuualueet, toimenkuvia, sisältöjä, koulutuksia aamu-iltavuoroihin ja niin edespäin.